Niin, tervetuloa tämänpäiväisen videon arvostelun pariin. Eli meillä arvostellaan nyt tällä hetkellä, minä katselin tällaisen kuin Natural Kills tekemän elokuvan Perot lähikuvassa. Ja meillä on tänään käsittelyssä 50 minuuttia kestävä elokuvadokumentti, se kertoo. Laitoin ton tuulettimenkin pienemmäksi, niin ei häiritte videolla, niin Bengalin tiikeri, kertova dokumentti, Natural Skillsin tuottava, Perot lähikuvassa. Joo, tämä elokuva tuli nyt katsottua niin kuin kokonaisuudessaan. 50 minuuttia. Mitä mä nyt sanoisin? Kyllä mä annan 3 tähteä. 3 tähteä Bengalin tiikeri tällaiselle niin kuin Perot lähikuvassa dokumenttielokuvalle 3 tähteä annan sille. Ja sitten ja kyllä tälle kun täällä on tää kirjalehtinen, niin kyllä tääkin saa 3/5 tää kirjalehtikäs. Tässä on kaikki tieto Bengalin tiikeristä. Ja sitten mitä tuossa sanottiin justiin tuossa, kun se kuvaa, ja siinä oli toi 2/5 sille suomeksi puhuneelle tyypille, joka siinä puhuu suomeksi sitä dokumenttia, kun sitä katsoi, joka selosti sen suomeksi sen dokumentin, niin siitä 2/5, ja muuten se oli 3/5 se englanniksi muuten. Koko Bengalin tiikeri oli 3/5, ja 2/5 sille suomalaiselle, sille kun se on suomeksi niin kuin selostettu tämä elokuva, tai dokumenttielokuva. Ainoa mitä päällimmäisenä mulle jäi tästä, että nämä Bengalin tiikerit on hyviä uimaan, ne on hyviä uimareita, ja sitten niillä on 6 kertaa parempi näkö kuin ihmisellä on Bengalin tiikerillä. Ajattelkaa, 6 kertaa parempi näkö Bengalin tiikerillä. Ja Bengalin tiikeri on melkein 3 metriä pitkä tiikeri. Ajatelkaa sitä. Minkälainen näkö se on, jos on 6 kertaa parempi näkö kuin ihmisenä, niin minkälainen näkö se sellainen on. Ja hajuaisti on varmaan aika huikea. Se haistaa kuitenkin, jos ihminen on lähellä tai joku muu on lähellä, niin kyllä Bengalin tiikeri varmaan haistaa senkin. Että näin. Minkälainen se näkö olisi, jos olisi yhtä hyvä kuin näkö kuin Bengalin tiikerillä, niin varmaan näkisi kunnolla hyvin. Mutta näin. Eikä millään eläimillä rupee sitten kun eläin vanhenee, niin se ei rupee, sen silmät ei rupee karsastaan tai tule mitään taittovikoja silmiin, niin kuin ihmisellä tulee. Ja joutuu käyttämään, että ihminen joutuu sitten ottamaan silmälasit avuksi, että näkee jotain. Niin eläimillä ei sitä tule. Se olisi kyllä ihmiselläkin hienoa, jos niille ei koskaan tulisi mitään tämmöisiä ongelmia, että alkaa sitten tietyssä iässä silmät karsastaan, että se ei näe mitään iän myötä. Se olisi niin huikeaa, jos ei tulisi ikinä mitään, että näkisi, että se olisi hyvä, jos ihmisellä olisi loppuun asti näkö kuin veitsen terävä näkö. Näkisi loppuun asti, näkisi kaikki yksityiskohdat läheltä kaukaa, yksityiskohdat niin kuin huikeasti. Jos haluaa lukea jotain, katsoa jotain kauas tai lähelle, niin näkisi loppuun asti. Eikä tarvitsisi niitä silmälaseja ollenkaan. Eikä tulisi niitä, että tulisi niitä näköongelmia, niin se olisi kyllä huikeeta. Eläimille ei sitä tule. Niillä on niin helppoa se, että kun niille ei sitä en tiedä tuleeko eläimille sitä näköongelmaa, mutta ei tuossa ainakaan puhuttu, eikä tässä ole puhuttu sitä, kun Bengalin tiikeri vanhenee, niin sillä alkaa silmissä heittää niin pahasti, että se ei näe yhtään mihinkään, ei pysty saalistaan, ei näe mitään, niin silloin jatkuvasti 6 kertaa parempi näkö, ehkä loppuun asti. Mutta sitä ei tullut ilmi sitä, että tuleeko eläimille sitä, että ne sokeutuu, joten jotkut voi mennä semmoisiksi, että ne ei näe mitään, tai tuleeko eläimille sitä, mutta ei tässä kerrottu sitä, eikä tässä lehdykässäkään kerrottu sitä että miten se eläimen näkö muuttuu, kun eläin vanhenee, niin sitä ei kerrottu. Ei ole kerrottu näissä dokumenteissa, eikä missään. Onko sitä edes historiassakaan kerrottu, vai onko sitä edes tutkittu sitä, että miten eläimen näkö vaikuttaa sen eläimen ikään. Kun eläin ikääntyy, niin miten se vaikuttaa sen näkökykyyn sitten. Tai hajuaistiin tai mihinkään muuhun, kun eläin ikääntyy. Ihmisellä se ainakin menee ainakin
ainakin vaikuttaa. Mutta ei tässä ollut siitä mitään. 3 tähteä Bengalin tiikeri, nyt se on taas katsottu ja mä oon tän koko DVD:n kattonut ainakin 2 kertaa mä oon DVD:n kattonut. Kerran mä olen kattonut sen YouTubessa tämän, onko se sitten laiton, vai onko se sitten ihan tarkoituksella siellä, vai onko se laittomasti sinne kopioitu tää Bengalin tiikeri DVD, mutta siellä YouTubessakin se löytyy. Näin. Että ihan, ei tätä jatkuvasti katsele, mutta silloin tällöin mielenkiinnolla tän kyllä katselee. Ei tässä, tää on 3/5 tää Bengalin tiikeri, ei tää ole mikään niin semmonen, että kyllä sen kattelee ja taas sitten se on siinä. Eli 3 tähteä Bengalin tiikerille. Ja tiikerille itsessään tälle tiikerille annetaan 5/5, mutta tälle dokumenttielokuvalle 3 tähteä. Ja Bengalin tiikeri itsessään tiikeri saa 5/5. Joo, tämmönen oli arvostelu tällä kertaa. Jos et ole vielä tutustunut, mikä on Bengalin tiikeri, niin hanki tämmöinen ja tutustu. Niin tiedät sitten, mikä on Bengalin tiikeri. Ja miksi sitä on puhuttu somessa niin paljon Bengalin tiikeristä. Niin tutustu näihin kuviin ja tunnelmiin. Tällainen arvostelu tällä kertaa. Se oli Natural Skills, perot lähikuvassa, eli Bengalin tiikeri. Ja 3 tähteä. Näin. Ei tätä kukaan arvostellut. Tätä ei ole hirveästi arvosteltu missään. 2000... Näin. Että semmoinen tapaus. En tiedä, koska tässä ei lue sitä, että koska tämä DVD on tehty, niin tässä ei missään sanota sitä, että koska DVD on tehty. Tässä sanotaan vain, että tämä on Stereo Dolby Digital on levy. 16/9 kuvasuhde. System PL 50 minuutin levy, eikä tässä sanota sitten mitään sen ihmeempää, että koska tämä niin kun, tuotanto on julkaistu tälle DVD-levylle, niin sitä ei mainita tässä missään, että koska miten tämä on syntynyt, mikä vuosi tämä syntyi tämä, tai tuli tämä Bengalin tiikeri DVD, niin tässä sitä ei lue, koska se on tullut. Sellaista. Olisi edes laittanut sen vuosiluvun, koska ne on tehnyt tämän elokuvan, kun siihen on varmaan mennyt aikaa, kun tämä on saatu kasaan tämä koko Bengalin tiikerin DVD. Niin siihen on varmasti mennyt aikaa. Ja sitten tähän, mikä mukana tämä Bengalin tiikerin tämä luettelo tässä tiikeristä, näihin kaikkiin värikuviin, mitä tässä on tiikerikuviin, ja näihin kaikkiin, tässä oli villisikaa, sitten oli näitä askaadihirviä ja Sampa hirviä ja kaikkia muitakin, tässä oli saukkoja ja mitä kaikkia muuta tässä oli sitten, niin tässä kerrotaan tästä Bengalin tiikeristä sitten, että tiikeri valtavassa kidassa on yleensä 30 hammasta, pitkät raateluhampaat, se iskee nopeasti saalliseläimen niskaan tappaakseen uhrinsa. Raateluhampaat löytyy, täällä on kaikki mitat ja kaikki jutut, niin millä tämä on saatu tehtyä tämä DVD, niin tästä ei ole kerrottu tästä läpyskästä, mikä täällä on, että miten tämä sitten on, että miten nopeasti tämä on saatu syntymään tämä lappu tässä, niin tästä ei sitä ole mitään sitten niin kuin, täällä on niin kuin tämä puhelinnumero ja sähköposti tässä löytyy, mutta ei mitään niin kuin semmoista vuosilukua olen laitettu tänne, että mistä tietäisi, että miltä vuodelta tämä koko DVD on, mutta sellaista. Ei tässä sen kummempaa. Tämmönen arvostelu tällä kertaa oli, tänään sitten arvostelussa oli, Bengalin tiikeri. Jos sä näkee,